Tässä nähdään, kuin hyvää työtä se on ehtinyt jo reilu 2 kuukauden aikana tekemään. Tässä on aika jyrkkiä mäkiä tonne notkoon ja meinattiin, että saadaan vähän pidätettyä maata ja sekä sitten ravinteet ensi vuoden kauralle. Kylvettiin tänne Malmgårdin Diagri välikasviseos. Se näyttää tältä nyt tällä hetkellä. Nyt on 13. päivä lokakuuta. Saatiin Topilta siemenet ja ne kylvettiin tänne ja sitten on ollut tosi otollinen syksy kyllä tämän kasvulle. Tässä nähdään, kuin hyvää työtä se on ehtinyt jo reilu 2 kuukauden aikana tekemään. Tähän ei annettu mitään lannoitetta. Meillä oli nimenomaan just se tarkoitus, että me saadaan kaikki ne ylijäämäiset ravinteet, mitä tänne on laitettu ruisvehnälle, monen takaa niin ravinteet kerätty. Mutta aika täyteen pelto on kyllä tullut. Yksi asia oli, mikä mietitytti meitä tietenkin itsekin, oli tämä siementurvallisuus. Me luotettiin ainakin tähän Malmgårdin Diagri-seokseen, koska se on tosi tarkkaan läpikäyty heidän toimesta. Me saatiin kyllä hyvät ohjeet ja neuvot tähän myös silloin kylvävaiheessa, miten paljon ja mikä seos me kylvetään. Ja me oltiin tosi tyytyväisiä siihen palveluun.